Mulla olisi teille vähän kysyttävää. Te saatte ehdottaa ihan mitä vaan peliä, jota mä tuun pelaamaan mun ekalla videolla. Ja sitten te näette sen, jos te klikkaatte tilausnappulaa, kello päälle ja painatte 2 kertaa näytöstä tai klikkaatte like-nappulasta. Ja muistakaa kommentoida se sitten, se että te pystytte, kommentoikaa se, että että mä pääsen pelaamaan jotain peliä. Ja mä pyydän tosi paljon, että se on jostain Roblox-peleistä. Koska jos se on Roblox-pelistä, niin silloin mä voin pelata sitä puhelimella taas. Mä en ole varmaan pystyykö mä asentamaan puhelimella mitään pelejä silleen randomisti. Ja sitten on vähän paha, jos mulla on estetty ja mulla on vaan tietokoneella se peli, niin sitten se menee ihan pieleen. Mut joo, se on sitten moikka.